Tässä osiossa lätkäpelaajat ja lätkälegendat kertoo meille storeja uransa varrelta, kavereista itsestään ja pitääkö ne paikkansa vai ei. Ensimmäinen nyytinmurtaja on Ossi Väänänen. Ossi, minkälainen nyytti sulla on meille annettavaksi? Semmoinen, että nytkin Suomen joukkueessa pelaava hyvä kaveri Lasse Kukkonen oli viime vuonna Venäjällä Omskin joukkueessa ja silloin jopa julkisuudessakin mainitsi, että mies aikoo ostaa Venäjältä ladan. Eli arvutellaan tässä, että ostiko Lasse ladan? Muistan itsekin tämän story erittäin hyvin. Taisi olla jossain nimenomaan lehdessäkin mainittaa asiasta, että lada on ollut pitkäaikainen unelma ja luultavasti sillä palkalla ainakin yhden ladan saa koko kauden palkalla, jopa ehkä kuukauden palkalla. Joten Ossi kertoo kohta meille, mitä oikeasti tapahtuu.